No niin, mä voisin vaikka... Mä lähden tonne päin. Etkonen, mitä? Kuka sä oot? Kuka sä oot? Miksi tää on näin iso? Yksi. Joo. Joo, onks tää niinkö... Mitä täällä tehdään? Ne? Fight-alue. Ok. Niin. Joo. Juu. No siis... Älyt kierrätte. Joo. Yleensä se joo. Yleensä se, ne on kielletty. Joo. Niin mitä siitä? Joo. Joo. Mitä siitä? Aiotko sä haastaa vai mut? No katoppa tänne. Mä oon valmis vaan koska milloin vaan. Kyllä mä voin. Oho! Miten mä oon näin luvi? Ai oikeesti vai? Mitä jos saat? Oo. Kaaripis. Et sä osunut tota. Nyt tapahtui jotain. Ei mä menin koko pelistäskin pois. Et osunut. Oh my god. Oh, toi kolahti. Oi. Okei. Wuppa! Joo, se niinkin menee. No, se on jatkuu fightti. Jos sama. Tää on kuitenkin suu.
Ei. Niin, mut jos sä kuolet, niin sä joudut bänneille. Eikö sua kiinnosta tää, kummassa haluat elää vai bänneille? Noin. Miksi musta tuntuu, että mä voitan sut? Lentävä ihminen. Oi. Kolahti varmaan. Sano riippuvaa sulle. Se on moi sulle. Sano moi. Loppuko tuo tiimit? Oho! Nyt kuolet. Voin sanoa, että sä joudut bänneille ihan kohta. Ja et vai, kohta joudut. Noin, sieltä mä setus. Kuinka paljon sulla on niitä sydämiä? On se laki. Oi, ei jumala, sä otit täältä niitä. Ei, se oli niin lähellä, että sä olisit joutunut bänneille. Se olisi ollut niin kiva. Miksi mulla on kos? Oi, 3 hopea. Oi. Mä en joudu nyt. Mä en halua bänneille nyt. Häh? Eikö? Oon vähän kierryllyt mitään, jos löytyisi jotain, mutta kato, mä löysin sut, niin sä niinkö... Onks sä kuullut, kun mä oon pelannut täällä servulla? Sä joudut bänneille nyt. Vissi pari tuntia, en mä muista enää. No en muista sitä enää. Mistä sä ehit kattoo Googlesta? Mitä hittoa? Oi okei. Jatkuvasti, mitä? Missä oot saanut tietää? En tiedä. Ei kukaan oo paikalla tällä hetkellä. 2 HP. La luna. Ai varmaan ottaa kohta Windsarki sul kerpaksi.
mä tarvin Kuinka paljon täällä äijällä on geori? Mitä hittoa? Mitä äijällä? Mitä ihmettä? Missä sun Windcharge? Oi, mä näitä tarttesin. Oho, kiitoksia. Et sä mene agennyt. Mulla oli just loppumassa Windcharget, mutta ei sitten kun mä saatan. Ai vittu. Ai, mua sattuu. Ai. Miten ne? Ei, miten mä missasin ton maseen? Miten mä missasin ton maseen oikeesti? Noin pahasti. Oh my god. Joo. Oh my god, en mä tosta kuusen. Oho! Saatatko kuolla? Saatatko bänneillä? Sä oot bänneillä ihan kohta. Oh my god. Joo. Silti sulla on varmaan yksi netherite-setti vaan. What? Äijä! Tänne sieltä! Otan tuolla tee. Sattuuko? Noin, siitä masetus. Joo, mitä siitä? No en tainnut kuule. Joo, mä grindasin mun kaamai. Niinku BTV. Nyt tulet tänne. Mä otan täältä yhden. No. Oi, mihin se lensi? Oi, toi oli liian hienoa. Mä vaan teleportaan. Aha! Lähes. Et sä oikees popannut tohon! Oh my god. Onks tossa järkeä? Mitä sä tiedät? Eiks kannattais vaihtaa ennen kuin sä oot bänneillä täältä? Kanttisko? Häh? Joo, sä et lähde mihinkään. Tuppa takas. Ei mä missään tota oikeesti. Joo. Mutta luuleks et sä saisit mut tapettua? Oi vittu, nyt sattu.
bännillä, sä oot bännillä. Sä oot bännillä. Sä oot bännillä ihan kohta, sä oot ihan kohta bännillä. Mä lupaan se. Mä lupaan, että se on ihan kohta. En mä oikees missä sano, kato. Vittu. Lähde sä vetää. Ai PR-liitto väis. Mä voisin ottaa näitä. Eikö? Aha. Noin sitten Windsharkei tosta. Pum. Oi juma. No en tiiä, miksi sä edes oot eikö mitä? Et sä oot varmaan laittanut sen. Varmaan koittanut laittaa maseen, mutta... Oi. Miten? Mikä armorit sillä oli? Miten hän jää muka voittaa tolle? Oho. Sä ryös. Niin varmaan kun sä tapoit sen, se on bänneillä. No jysäytys. Se on bänneillä. Onko bänneillä? Noin. Se on bänneillä. Nyt ei tarvi huolehtia siitäkään. Joo. Uhuh. Ihan se pisti myös tolloitteen mulla. Eikö vähän? Mä voisin... Tämä puuttuu. Ei jutmaa! Mulla on jo enderchesti, voi vitsi. Himpula. Eikö... Mitä jos mä tajusin? Mä tajusin, että se voi tulla takaisin ihan kohta, koska... Se varmaan... Ei juma. Toi vissiin tulee... Ei juma. Toi varmaan tulee ihan kohta muu tuhoa. Oh no. Kuinka kauan sulla on? Bännikki. Kuinka kauan sulla on? 2 minaa, mitä hittoa? Okei, mitä? Nyt täytyy valmistautua. Okei, mitä ihmettä? Mitä oikeesti? Oikeesti nyt täytyy valmistautua. Mikä tääkin? Mitä? Täällä on net herätset. Oh my god. Voi jumala. Ei, mä en jaksa. Mä en voi... Mitä? Oh no. Ei. Onneksi ei oo ryöstänyt vielä mua. Oh. Mistä se onkin ne gammat? Mitä? Ei, se tulee takas. Ei ole. Ei, se voi tulla takas. Oh fuck. Se tulee. Oh my god. Oh my god.
Ja tietty adminit oikeesti laittoi sut suurivivalle. Voi jumaa. Voi vittu. Oh god. Mitä korjannut? En tiedä, mutta mä lähetän sut bänneille takas. Tuu nyt tänne. Tänne. Jähän sä lähit hakua. Mitä toi jäi? Mitä toi niin? Mä lähden Lotan kanssa kylälle. Elsa, mä lähden Lotan kanssa kylälle. Ei jos aika. Voi jumma, sä et oikeesti sä voi. Toivottavasti sä. Oh fuck. Mennään tonne, ei mitäkin. Haloo! Mä lähetän sut takas bänneille muuten. Mä ottaisiko taistella? Mitä melkein se on tosta semmoista? Pitäisikö mun lähteä sinne? Missäköhän se asuu? Mä meidän ostaa kaikki, niin saanko sulta jotain? Mä tiedän. Huppista. Ja kukas täällä on? Et mene sinne. Mä vähän ryykiorassa täällä. Mä lähetin. Oho! Noniin, se joutui bänneille. Eikö niin, jos se muuten. Oh no, sillä on muuten 2. Onko sulla just ollut oikeesti 2 minapia bännit oikeesti? Jos sillä on oikeesti bännit 2. Okay, mä lopetan tämän videon nyt. Niin. Joo. Niin sit kun tulee Minecraftissa tässä, niin aamu tässä näin, niin mä teen uuden jakson. Niin, se on muuten siinä asti. Moro.